taas. Tervetuloa keskusteluohjelmamme pariin. Tänään vieraanani täällä on Kimmo Leinonen. Tervetuloa. Kiitos. Mukava, että pääsit tulemaan. Olet toiminut vuosia viittomakielen opettajana. Voitko kertoa, millaista opetustyötä oikein teet? Aloitin viittomakielen opettamisen 80-luvulla. Silloin viittomakielen opettajia koulutettiin lyhytkursseilla viikonloppuisin ja kesäisin. Kursseilla pohdittiin, miten opettaa viittomakielestä kiinnostuneita opiskelijoita. Silloin viittomakielestä ei ollut syvällistä teoreettista tutkimustietoa. Tuntui hurjalta, kun joudun todella pohtimaan, miten opetan kuuleville äidinkieltäni viittomakieltä vieraana kielenä, koska teoreettista tutkimustietoa ja termistöä ei ollut, jolloin viittomakieltä opetettiin vain hyvin pintapuolisesti. Nyt tilanne on toisenlainen, sillä viittomakielen tutkimukseen myötä on pystytty tarkemmin selvittämään viittomakielen kielioppia ja sille termistöä, jonka avulla voidaan kieltä opettaa. Nyt voidaan kieltä opettaa syvällisemmin ja yksityiskohtaisemmin. Näin opettaja voi tarjota opiskelijalle tutkittua tietoa kielestä. Tällä hetkellä opiskelen Jyväskylän yliopistossa viittomakieliseksi luokan opettajaksi. Viittomakielen opetuksia en ole tehnyt vähän aikaan. Viittomakielen opetustyö on vaihtunut päätoimiseen opiskeluun. Opiskelet tällä hetkellä viittomakieliseksi luokan opettajaksi. Missä vaiheessa opintosi ovat? Ennen kuin vastaan kysymykseen, kerron, mihin viittomakielisen luokan opettajan tutkinto antaa pätevyyden. Hän saa opettaa oppilaita ensimmäisestä kuudenteen luokkaan. Sen lisäksi viittomakielisen luokan opettaja voi opettaa myös kuulevia oppilaita tulkin välityksellä ja myöskin kuurojen kouluissa sekä kunnallisissa kouluissa, missä on kuulevat ja kuurot integroitu. Mahdollisuuksia on lukuisia. Tällä hetkellä opiskelen kasvatustieteiden tiedekunnassa ja opintoni ovat edenneet gradu-deco-vaiheeseen. Ja tämä työ on käynnissä. Sen jälkeen valmistun kasvatustieteiden maisteriksi. Olet paljon opettanut viittomakieltä kuuleville. Millaisiin haasteisiin olet opetustyössäsi törmännyt? Hyvä kysymys. Niin kuin kerroin aikaisemmin, tutkimustiedon puutteesta teoriatiedon opetus jäi vähäiseksi. Opetuksessa pystyttiin paneutumaan ainoastaan viittoman peruspiirteisiin, kuten käsimuoto, paikka ja liike. Opettaminen oli enemmän yksittäisten viittomien opettamista suomen kielen kautta kuin viittomakielen opettamista. Nythän tilanne on täysin päinvastainen. Opettaja lähestyy kieltä viittomakielen näkökulmasta ja pohtii, millä tavoin saisi opetettua sitä kuuleville opiskelijoille. Suomen kielessä on kielioppi ja kielen kuuluvat lainalaisuudet, kuten äänettämisharjoitukset. Viittomakielen opetuksessa on mietittävä, miten viittomakielen lainalaisuudet toteutuvat. Jyväskylän yliopistossahan on viittomakielen keskus. Siellä on viittomakielen tutkimustoimintaa. Sitä kautta on viittomakielen opetukseen saatu lisää teoriatietoa kielen eri osa-alueista ja termistöä, joiden avulla opettaja pystyy avaamaan kieliopilliset asiat opiskelijoille ymmärrettävällä tavalla. Nykyään opetuksesta päästään hurjan paljon syvemmälle tasolle, kun opettajalla on kaikki tämä tutkimuksen kautta saatu tieteellinen näyttö viittomakielen kielillisestä luonteesta. Opetuksen lähtökohta on tänä päivänä täysin toisenlainen. Se on suuri muutos menneestä tähän päivään. Mielenkiintoista kuultavaa.
Olet tehnyt vuosia töitä Kuurojen liitossa tutkimusapulaisena ja ollut mukana sanakirjaprojektissa, jonka tuloksena valmistui tämä suomalaisen viittomakielen perussanakirja. Tässä on tämä kirja. Sinä näytät viittovan näissä kuvissa. Voitko kertoa lyhyesti kokemuksistasi työskennellä tässä sanakirjaprojektissa? Sanakirjaprojekti, josta aiemmin käytettiin nimeä sanakirjatyö, käynnistettiin virallisesti vuonna 1988. Silloin mietittiin, millaiseen muotoon sanakirja tehdään. Tietotekniikka ei ollut vielä kehittynyt niin kuin se nyt on. Mietimme myös kuvaustekniikoita. Tätä työtä tukemaan perustettiin viittomakielen toimikunta, jossa pohdittiin, mitä sanoja keräämme ja kuinka paljon. Kun projekti pääsi hyvään vauhtiin, niin toimikuntaa ei enää tarvittu. Alussa laadittiin lista siitä, mitä viittomia sanakirjaan laitettaisiin. Viittomakuvan alle kirjattiin merkitykset sekä käyttöyhteydet esimerkkilauseineen, joita on useampia kustakin, niin kuin voit tästä nähdä. Sieltä löytyy esimerkiksi viittoma omena. Projektin tavoitteenahan oli tehdä perussanakirja, josta löytää arkielämän liittyviä jokapäiväisiä Kuurojen käytössä olevia viittomia. Kirjasta rajattiin pois eri tieteenalojen viittomat ja erityisviittomat. Sanakirjatyön pohjaksi haluttiin ottaa sama kuvitustekniikka käyttöön, joka oli 1900-luvun alussa toimitetussa ensimmäisessä kolmiosaisessa kuvasanakirjassa. Kuuro David Hirn toimitti kuvitetun sanakirjan, jossa viittomat oli valokuvattu liikeratoineen. Viittoman eri vaiheet valokuvattiin ja yhdistettiin samaan kuvaan. Nuolet, liikeratojen suunnat piirrettiin valokuvien päälle. Kuvien tekeminen sen aikaisella tekniikalla oli aikamoista palapeliä, tarkkaa ja monivaiheista. Mutta kuvat ovat vielä tänäkin päivänä korkeatasoisia. Kuvista haluttiin ottaa mallia nykyiseen sanakirjan tekoon. Nykytekniikalla kuvan muokkaaminen on paljon helpompaa ja nopeampaa. Kerroksittain voidaan käsitellä monta kuvaa yhtä aikaa. Sanakirjan artikkelissa kuvataan viittoma ja sen rakenne. Niin kuin tässä näet, yhtä viittomaa kuvaamaan on tarvittu 3 kuvaa, josta käy ilmi liikeradat. Unohtaa viittoman kuvatessa on tarvittu 3 otosta. Kun etusormi lähtee otsalta, liikkuu alas kohti passiivista kättä ja kun se on ohittanut käden. Sanakirjatyössä haluttiin toteuttaa Hirnin idea kuvata viittomat vaihe vaiheittain. Perussanakirja-hankkeen rahoitus tehtiin yhteistyösopimuksella raha-automaattiyhdistyksen kanssa. Sanakirjatyö jatkui uutta teknologiaa hyödyntäen. Sen tuloksena syntyi internetpohjainen verkkosanakirja Suvi. Sanakirjan hakujärjestelmä on toteutettu sekä viittomakielen että suomen kielen ehtojen kautta. Siinä on ensi kertaa tuotu esiin viittomakielen rakenteen näkökulma. Esimerkki artikkelissa on viitottu video ja siitä on viitottuja esimerkkilauseita, jotka on myös kirjoitettu suomen kielellä. Niitä vertailemalla katsoja löytää viitotusta lauseesta perusviittoman ja oivaltaa, missä yhteyksissä sitä voi käyttää. Videokuva tuo viittomakielen näkökulman hienosti esiin.
Mielenkiintoista. Tässähän ihan itsekin innostuu aiheesta. Viittomakieltä opettaessasi olet huomannut selkeästi viittomakielen ja suomen kielen eroavaisuudet. Mainitse joitakin esimerkkejä. Suomen kieli on puhuttua ja äänellisesti toteutettua kieltä, kun taas viittomakieli on rakenteeltaan toisenlainen. Sitä tuotetaan muun muassa käsin ja vastaanotetaan näön kautta. Viittomakielessä kommunikaatiossa tärkeää on näköyhteys, kun taas puhuttaessa tärkeää on kuuluvuus. Tässä keskustellessamme meidän ei tarvitse kuulla. Suomen kielessä on erilainen kielioppi kuin viittomakielessä. Puhutut sanat koostuvat kirjaimista ja tavuista, kun taas viittomakielessä sanaa vastaavat viittomat koostuvat neljästä rakenneosasta, joista yksi on käsimuoto. Esimerkiksi omena viittomassa on tällainen käsimuoto. Viittomalla on paikka, joka voi olla vartalolla, pään alueella tai viittojen edessä. Omena viittomassa paikka on tässä poskella. Liike ja toisto tehdään myötäpäivään. Liike ei voi tehdä. Liikettä ei voi tehdä tästä taaksepäin tai poskelta ylöspäin. Se olisi väärin. Omena viittoma tehdään yhdellä kädellä. Viittomat voivat olla myös kaksikätisiä. Viittomakielisen lauseen rakentamisesta kerron yhden esimerkin, joka havainnollistaa erilaisuuden verrattuna suomen kieleen. Esimerkiksi lause otan omenan puusta. Tässä viittomakielinen viittomajärjestys on erilainen kuin suomen kielessä. Ensin viitotaan puu, eli paikka. Sitten viitotaan mikä, eli omena, ja tekijä, eli minä, sekä mitä tehdään, eli ottaa. Viittomakielellä viitottuna viittomajärjestys menisi näin. Puusta, omenan, minä, ottaa. Suomen kielen sananjärjestys on täysin päinvastainen, eli ensin sanotaan tekijä, sitten verbi ja objekti, jonka jälkeen vasta tulee paikka, eli otan omenan puusta. Tämän esimerkin kautta voimme todeta viittomakielen ja suomen kielen rakenteen erilaisuuden. Maailmassa on paljon kieliä, joissa on erilainen sananjärjestys kuin suomen kielessä. Esimerkkinä kiinan ja hebrean kielet, joiden lauserakenteesta löydämme yhteneväisyyksiä viittomakielen kanssa. Kun suomen kielessä sanotaan kaunis talo, niin hebrean kielessä sanat ilmaistaan päinvastaisessa järjestyksessä, eli talo kaunis. Aivan samassa järjestyksessä kuin viittomakielessäkin viitotaan. Tämä vain esimerkkinä siitä, miten mielenkiintoista on löytää maailman monien kielien välillä kieliopillisia yhtäläisyyksiä sekä eroavaisuuksia. Kiitos oikein paljon tästä antoisasta keskustelutuokiosta. Me tapaamme taas seuraavalla kerralla. Siunausta teille kaikille. Hei vaan!